Hyvin ajaa Saarinen taklauksen loppuun saakka Teemu Suhoseen ja sen jälkeen Jukurit purkaa katsomon puolelle, mutta tuomaristo näyttää, että siinä on osumaa välissä, onko se sitten pleksi vai mihin, mutta nyt kokoonnutaan, onko se jäähy vai ei? Kyllä se on boksikomennus lopulta. Toinen tuomareista näyttää ensin, että ei mitään, ei tästä 2 minuuttista tule, mutta kyllä tuo kuva perusteella näyttää, että kyllä se lähtee sitten hehtaaritolkulla kohti Salpausselän hyppyrimäkiä. Nimittäin sen verran korkea se lopulta on, vai ottaako siinä itse asiassa? Jaa. Mutta siinä mielessä erikoinen tilanne, että toinen tosiaan ottelu päätuomareista näytti, että osumaa oli välissä, ei rangaistusta. Toinen tuli sitten kauempaa taustalta ja näytti, että otetaan pikku palaveri ja pistetään äijä boksiin. Duffa meinaa melkein jäälle siinä hypätä ja on mielipiteensä tähän antanut. Se ei enää auta Jukurit alivoimalle. Ja pelikas pääsee johtousumaa hakemaan nyt, kun 7 minuuttia on erää jäljellä. Mitäs nyt sitten tapahtuu? Una. Onko niin, että Risto Duffa joutuu tästä syrjään? Ainakin Risto Duffa lähtee marssimaan kohti toista päätyövaihtoehtiossa. Katsokaa tässä. Kyllä siltä vaikuttaa. Sillä lailla. Risto Duffa jään poikki. No nyt on sitten markkinat oikein kunnolla. Risto Duffa on aika voimakkaasti eri mieltä. Katsokaa tässä.